Tähän aikaan vuodesta ollaan oltu usein hiihtämässä pohjoisessa. Nyt haluttiin vähän vaihtelua ja lähdettiin kokeilemaan, millainen reissu saataisiin aikaiseksi Ilomantsin keväthangilla. Tarkoitus oli hiihdellä suunnilleen susitaivalta pitkin ja toivottavasti matkan varrella päästäisiin näkemään susia, karhuja ja ahmoja. Tällä kertaa mukaan saatiin myös ystävämme Ulla, jota taisi vähän jännittää, millainen reissu olisi edessä. Hyvät maisemat täältä päältä. Ei tullut kommentteja. Ei, mennäänkö hermot? Ei. No. Ei me tarvita Ulla mitään vispilää mukaan, kun pyöritellään muutaman kerran haakia tässä matkalla, niin meillä on kuullut nähtötaikinat ja kaikki on siellä valmiina. Niinpä. Noniin. Nyt me joudutaan varmaan vaihtamaan kyllä reittiä, että mennään sitten tuonne vähän tästä alas tästä harjulta. Mä seurataan sinua. Okei, vastuupaino. Ja annetaan saada palautus sitten, kun päästään majapaikkaan, ei ennen sitä. Joo. Entäs se on sulaa se järvi? No sitten tullaan rannalle. Niin. Se on eka. Sitten tullaan tällä takaisin. Tällä kertaa menee miehet eelle. Okei, no kokeillaan. Katsotaan kui käy. Joo. Jes, onkin. Päästä vaan alaspäin vaan. Joo, päästä vaan. Ottaa vähän ehkä. Täällä elo on helpompi. No, kato. Kaikki mukana? Joo. Kolmen päivän reissu. Ja tästä. Aika makea, kato toi varjo toho, tulee tohon. Lähteekö ladun näyttäjä ja matkanjohtaja etenemään? Laitatko tän vielä? Laitan vaan. No niin, nyt sitten. Yes. Ja sitten on Jarnavuor. Voiko mennä? Näkyy siitä ne jäljet. Joo. Tästä menee jalkisuor. En tiedä, onko tullut takaisin vai onko eri. Muistetaan tommoset pysykset. Nyt pitää varoa tästä näitä
siitä tulee ihan joki. No, pitäkää turvaraja sitten. Kymmenen pistettä Jarno sai tästä päivästä. Oho, aika kova. Vähän oli... Kannattaako 10 pistettä antaa, että huomenna tekee jonkun sellaisen källin, että sitten saa 4 miinus. Ei kannata. Ylpistyy vielä. Niin. Se lähtee paukuttelemaan noita henkseleitä sitten ja kohta me ollaan jossain harjuille kiipeämässä ja laskemassa ja kiipeämässä. Se oli hyvä veto tulla alas sieltä. No, se talvivaellus on niin kuin vähän semmoista, että kesällä niitä. Kävin vielä illalla harjulla katsomassa maisemia. Lumet alkoi olla paikoin jo aika vähissä ja hangen alta näkyi vanhoja sodanaikaisia poteroita. Kesällä harjua pitkin on varmaan hienoa kuljeskella, mutta suksilla, varsinkin ahkion kanssa, eteneminen meni välillä tetsaamisen puolelle. Loppuilta pelattiin uutta reissusuosikkia rummikuppia ja kuunneltiin tuvalle samaan aikaan sattuneiden sotapoikien tarinoita. Just. Kakkosen tää nosti. Justi. Ja pöydä. Laitetaan tuosta kahvipannua. Saadaan sitten päivän toinen erä kahvia, aamukahvia. Niin sitten tämä kelkkaura on kiertänyt tuosta, niin mä ajattelen, että on turvallisempi mennä tästä, kun sitten on. Tämä on ahma. Tämä on ahmanjälki. Ihan selkeä. Eikö se olisi isompi? Mitä? Ei ole, kun tämä on ahmanjälki, kun tämä on tämmöinen niin kuin karhuntassun mallinen. Tämä on tämmöinen enemmän niin kuin jalka. Okei.
Okei, voi olla. Joo, tästä on mennyt ahma ja nää ei ole edes vanha tiele. Lämmintä, mutta ei kuuma. Hyvä, hyvä. Ei pala kieli. Ei. Annahan Ulla kuppinen. Laitetaan. Joku keppi pitää keksiä, millä hämmentää sitten. Ja nämä on just avattu, että en tiedä, oletko tottunut. Nämä on ihan tuoreet. Mattulevyä kaikille. Toinen yrittää tarvita herkkuille. Kokeilen. Voit kokeilla. Ei tässä muuten. Perse menee ja pää menee ja tissitkin menee, mutta kengät ei mahdu. Kauas tuonne hankkeen yrityksessä. Se lähti tuonne. Liian lähelle. No hieno. Se on kyllä yllätys ollut. Aina vähän. Mutta en sitten, jos on joku suolampi, niin pitää lähteä uimaan. Minun pitää nähdä pohja. Thank you.
että pitäisi keskeltä laskea. Niin. No, toivoisin suuresti, että ei. No, kokeillaan. El Rempo. Oliko lunta? Oh. Olisiko nyt se on jalan päällä? Mm. Tää putsikas täällä. Haluatko, että vähän ahki jo? Ei. Tää menee tuolle. Mulla ei. Kehumiseksi. Hyvä. Uppas se sullakin. Mm. Ai mitä kehu? Ei pääs kehumaan, että vetisi tästä. Niin jos. Jarno aina sanoo, että älä tuu maratonille. Väärälle maratonille kyllä. Mitä? Niin, että silleen, että kun oot vetänyt itse sen 39 kilometriä, niin kun vetää viimeisen kilometrin sitten sitä. Joku tulis hiihtämään. Mm. Eikö juoksemaan? Älä tuu mun maratonille. Jos lohduttaa, niin tän nyppylän jälkeen on tasas. Osuu se siihen. Ei tehnyt heikkoaksi. Sitten tuvan lämmityksi. Hyvä. Mä luotan tämän sähkövalon elektroniksi. Tässä vedin mukkelis mennessä. Niin, en ehtinyt. Parhaimmat temput tehdään, kun kamera ei ole käännössä. Niin. Toimit on hyvin. Okei, nää oli kotona. Niissä oli päiväykset mennyt, niin otettiin mukaan. Niin, kovin pieniä on. Ja. No tuo on nyt sitten. Niin, jos ei muuta. Päivän palautteesta Jarno 10 plus tälle päivälle. Oho. Oli kyllä välillä äärirajoilla, mutta olet niin huolehtivaisia, että heti huomasit, että syöppäs välillä ja muistapa juoda. Niin heti helpotti. Niin heti tässä otetaan kaakao nyt sitten. Kyllä. Tsin. Tsin. Hyvin jaksoit. Sinni oot. Pakko oli luovuttaa se viime 30 metriä alamäki tossa. Joo, oli vähän tiukka. Joo, mutta siitäkin on kuvattu, että Jarno sitten näyttää, miten lasketaan mäkiä. Ja se olisit sen saanut tuota. Mehän oltiin jo tiputtamassa sitä niin kuin toisinpäin, että kyllä meillä oli keinot siihen jo. Tai sulla oli jo keinot, että millä se alas saadaan.
Jostain syystä tää on vaan jotenkin sellaista tosi kivaa hommaa. On tässä monta. Se on se itsensä haastaminen ja ulkona oleminen ja maisemat. Ja sitten toi kelikin on ollut ihan täykki kyllä, että toi ei upottanut niinku, mutta kuin ihan tässä lopussa. Se, tai siinä tiellä oikeastaan. Se oli myös hämmästyttävä, kun se on se moottorikelkä jäljellä. Niinku. Olisiko se kaivannut jotain sieltä merilaista lunta sieltä ja se oli vähän niin, sieltä röpeilyä, niin se oli huono. Toivottavasti huomenna päästään soille. Päästään. Meni haaveilleen niistä soista. Illalla pelattiin vielä pari erää rummikuppia ja suunniteltiin seuraava päivä. Huomenna jätettäisiin susitaival ja yritettäisiin suunnistaa soiden ja metsien läpi kohti Ilomantsia, jossa toinen auto oli parkissa. Teksti siihen. Molemmat. Nämä on suota kaikki. Okay. Eli soita myöten mahdollisimman paljon. Niin. Niin kun mä ajattelin, että jos tästä nyt yritetään tuohon suunnata aika suoraa linjaa tästä järven yläpäästä tosta tänne Lehtovaaraa kohti ja sitten täältä tien reunustaa niin sitten tonne. Tähän jätetään sitten mihin nyt pystyy niin ahkiot ja hiihetään autolle ja sitten käy hakea ahkiot vähemmin. Niin tähän nyt vähintään niin pitää jättää sitten ahkiot ja käydä autohakemusta tuosta. Ammattiylpeyttä näistä. Olin jotenkin ymmärtänyt Elina, että sinä et saanut 10 plussa. Minua antaisi 10 puoli. Voitko? Mistä mulle tulee? No sinä olet vaihtanut myös läpäiset ja antanut minulle, kun olen aina apua ja olisi vetänyt minun ahkioja. Jarno on vaan tehnyt. Jarno on jo kertaakaan sanonut, että hän voisi vetää minun ahkioja. Tänään oli, ehkä voisikin. Mulla ei ole tänään tätä. Olisiko omaa perässä? Mie sanoin heti, kun... Niin se on 2 päivää luvannut, että se heti ilmoittaa, kun niin. Pitää ahkio vaihtaa, mutta ei ole, ei ole ilmoitusta kuulunut. Vähän pitkiä hampaita tuossa alamäessäkin luovutti. Lähdetään. Eli uskalletaanko mennä vettä pitkin? Rantaa myötä ainakin. Niin, ja... Kohta mennään tonne ja sitten toista rantaa. Niin, tähdätään niin kuin tonne pohjois päätyy ja... Sieltä sitten jotenkin noitten mökkien jälkeen niin mantereelle ja... Juu. Joo. On se susi. Aikamoiset kynnät. Sillä on tommonen koira. Aika selkeä tiellä. On. Täällä taitaa olla sama suunta. No sekin on susi. Hop. Sen näkee noista kynsistä. Ei ole ilmeisesti.
jatketaanko suoraan tuonne eteenpäin? Joo. Joo, eli siellä missä on se katkenut koivun kanto, niin sinne vaan ihan luoti suoraan eteenpäin. Nyt päästään isolle suolle. On sitä odotettukin. Vähän pitkään joutuu vynttymään ennen kuin saa tahtonsa läpi. Mutta nyt. Kerrotaan minun joka nurkka. Niin. Mitä Elina etsi? Se menee tuolta suoraan tuonne. Lähdetään tuonne metikkö. Pienen ojien yli hyppelyn jälkeen päästiin lopulta Ilomantsiin menevän kelkkareitin varrelle. Minä läksin edeltä hakemaan autoa ja siellähän se Elli odottelikin kiltisti tien varressa. Nappasin vielä yllättävän hyvävoimaisen näköiset naiset kyytiin. Haettiin toinen auto lähtöpisteestä ja kohta meillä olikin jo majapaikan sauna lämpiämässä. No eka oli sen verran helpompi. Joo. Ihan hyvä reitti tuo kyllä hiihtymään. Ja Ilomantsiin kannattaa tulla hiihtymään. Kannattaa tulla jo Ilomantsiin hiihtymään. Ja upea, kato mikä vaara tuolla on. Täällä on kuitenkin pyttyä. Onko?